tutee. Tässä näemme Sakarin, lajinsa tyypillisen urosedustajan animeskenessä. Desukon tärkeä tapahtuma lajin selviytymiseksi järjestetään tammikuussa, ja Sakari on päättänyt lisätä mahdollisuuksiaan naaraan löytämiseksi. Lajin tyypillisiin soidinmenoihin kuuluu koristautuminen, eli cosplay, ja Sakari hankkii apua internetistä. Sakari teki löydön edullisesta cosplaysta, jossa on saman päivän toimitus. Sakari on valmis siitä maksamaan, koska hän viekkaan uroksen tavoin uskoo tämän auttavan parittelutavoitteissaan. Sakari on väärässä. Tilaus saapuu perjantai-aamuna, ja tässä näemme lajille tyypillisiä ongelmanratkaisutaitoja. Pian todistamme, kuinka Sakari toteuttaa soidinmenojaan. Moikka kaikki työmyyrät ja majavat! Mä oon Kimmo Konintekijä ja mä oon saanut teiltä paljon kirjeitä, että miten järjestetään koni. No, eihän siinä mitään vaikeeta oo, joten katsotaan asia yksi asia kerrallaan. Timo kirjoittaa seuraavaa. Miten saan virtaa kaikkiin laitteisiini? Jännittävä kysymys. Ensimmäiseksi pitää tietää, että sähkö pyrkii aina ylöspäin. Toiseksi, älä haaskaa mitään. Sä tarvitset ensiksi jatkojohdon. Seuraavaksi kohota sen korkeampaan asentoon. Seuraavaksi kytke jatkojohto itsensä kaa yhteen. Näin saat loputonta virtaa. Ja valmista tuli. Sessomaru 99 kirjoittaa seuraavaa. Padkeni on hävinnyt. Mitä teen? Hyvä kysymys. Nyt tarkkana. Sä tarvit tätä varten kissan. Seuraavaksi juo vettä. Ja valmista tuli. Millaisen kommentin sä antaisit tähän näin? No, katsotaan mitä meillä on seuraavaksi luvassa. Problemaattinen 97 kirjoittaa seuraavaa. Mitä minä teen? Ihan hyvä kysymys, mutta nyt varovasti. Tätä hommaa varten sä tarvitset kroksit jalkaa. Ja seuraavaksi. Ja kuten näette, tämän myötä tuotot lähtee vaan nousuun. Ja valmista tuli. Se on mielenkiintoista. Sitäpä minäkin. Ai niin, siitä mun pitikin itse sanoa, että... Hei Kimmo, miten bruttokansan indeksi kannattaa sijoittaa neljänneksellä, kun inflaatio vie työni ja kuntauudistus vaikuttaa vanhempieni tukituloihin ja pärjäämiseen? John McMalkovich. Hyvä kysymys, Jerkku. Laita siihen teippiä. Ja valmista tuli. Oi, katsoppa mitä kello näyttää. Kovalla työllä ja hyvällä yhteistyöllä konit syntyy tosta noin. Jos jotain jäi uupumaan, niin te voitte katsoa sen tästä listasta ja sitten voitte siellä kotona harjoitella sitä omassa rauhassanne. Eiköhän me kaikki opittu tänään jotain. Ensi kerralla katsotaan, että miten järjestetään saunailta 3000 ihmiselle. Luottamus. Tomodachius. Rakkaus. Mitä sinä tekisit, jos kumppanisi pettäisi luottamuksesi tällä yhteisellä matkalla? Tämä on Temptation Anime. Ja oikein hyvää iltaa ja tervetuloa Temptation, Desustation, viimeisen leirinuotion pariin. Iltaa, Minna. Iltaa, Kumi. Mitä sulle kuuluu? Ihan hyvää, vähän doki-doki, kun tuli se season finale, niin pitää vaan toivoa, että Tumppi on pysynyt ruudun ääreltä pois. No, siitä sopii toivoa. Iltaa, Tuomas. Moro. Miten sulla on mielestäsi mennyt täällä saarella? Mun mielestä tässä on mennyt ihan hyvin, että ollaan pysytty siinä, mitä ollaan sovittu, että ei tässä kyllä ainakaan mitään, mistä pitäisi ainakaan kahden sumimasen olla. Onko sulla jotain, mitä sä haluat kertoa? No varmaan aika paljonkin, kuin paljon mä oon ikävynyt Minnaa ja tällaista, mutta en mä kyllä usko, että tässä on mitään negatiivisen sävyä menossa, että aika moiset rumpat.
Sulla on ollut täällä näköä aikamoinen aarrejahti One Piece päällä. Sä oot täällä puhunut muista Minnan pitävän rautarouvankin asemaa ja oleva aikamoinen titaani. Gomu Gomuno, kumisuttaaks tää mitään kelloja sulla? No, kyllä me ollaan muutamia ramunei noitten muitten saarella olijoiden kanssa otettu. Ja kyllä sitä on tullut vähän niinku seliteltyä ja huudeltua ja riehuttua, mut ei toi ei kyllä niinku... Toi ei kyllä niinku Gomu Gomuttele yhtään takaraivossa. No, katsotaan jos muisti vähän virkistyis. Meillä on mennä semmonen homma, että mulla on sulle Minna videoita näytettävänä. Ja nää ei oo mitään season anime trailereita. Onks se totta? Onks tää totta? Kyllä se on totta. Miten sä saatoit? Me sovittiin, että katsotaan nää yhdessä. En mä voi sille mitään, että sä oot koko ajan poissa, kun meidän pitää katsoa jotain yhdessä. Niin siis on töissä. Niin? Onks se mun vika? Mitä kaikkea sä oot sit nyt kattonut? No, Attack on Titan, Demon Slayer, toissa yönä ton Boku no Pico. Mä varmaan tienkin vastauksen tässä kohtaa, mut ootteks te vielä Daijob? No ei todellakaan ole Daijob. Näin on narutut. No ei sitten muuta kuin hyvää jatkoa teille molemmille. No, toivottavasti oli sitten hyvät katseluhetket. No, en mä nyt oikein tiedä. Se oli kyllä aika paska, kun se päähenkilö meni kuolemaan.